Mutta eli joo, aloitetaan näistä henkilön suojaimista. Ja vähän tämän päivän aiheita, niin lähdetään liikkeelle siitä, että mitä henkilösuojaimet on. Sitten mennään siihen henkilösuojaimia koskevaan lainsäädäntöön ja sitten noita luokkia läpi, kun ne henkilösuojaimet on jaettu tosiaan 3 luokkaan riippuen siitä, että minkä tyyppisiltä vaaroilta ne suojaa. Sitten mennään tuonne henkilösuojainten dokumentaatioon ja merkintöihin ja niihin vaatimuksiin. Nämä nyt tosiaan aika on melko rajallinen, niin valitettavasti samoin kuin noissa aikaisemmissakin esityksissä, niin käydään hyvin pintapuolisesti. Sitten tosiaan noista vähän yleisimmistä puutteista, mitä henkilösuojaimissa on. Vähän tästä viranomaisten työnjaosta, kuluttajakäyttöön tarkoitetut henkilönsuojaimet versus sit ammattikäyttöön tarkoitetut henkilönsuojaimet. Ja sitten loppuu vielä muutama pääpointti tiivistetysti, että mitä nyt ainakin olisi sit hyvä tietää ja muistaa, kun lähtee henkilösuojainten kanssa liikkeelle ensimmäistä kertaa, että mihin on hyvä kiinnittää huomioon. Mutta tosiaan, mitä nämä henkilösuojaimet on, niin henkilösuojainasetuksesta tulee nämä määritelmät, että mitä katsotaan henkilösuojaimeksi ja mitä ei katsota, mutta siellä on tällainen hyvin tärkeässä roolissa oleva määritelmä, eli henkilösuojain on väline, jota henkilö käyttää tai pitää ja joka suojaa yhdeltä tai useammalta terveys- tai turvallisuusriskiltä. Ja tässä määritelmässä nyt hyvin tärkeässä roolissa on nimenomaan tämä käyttää, eli tuohon on sulkuihin laitettukin, että pukee päälleen. Eli tarkoittaa niin kuin lähinnä päälle puettavia välineitä tai sitten pitää, eli kädessä pidettäviä välineitä, jotka on tarkoitettu suojaamaan. Eli tuossa nyt kuvista näkyy esimerkkejä näistä tuotteista, mitkä menee tänne henkilösuojainmääritelmän alle, niin on esimerkiksi nämä hengityksen suojaimet, suojakypärät, esimerkiksi pyöräilykypärät, ja nyt sitten henkilösuojainasetuksen myötä uutena tänne henkilösuojaimiin tuli myös nämä patakintaat, patalaput, mitkä suojaa kuumalta. Sitten on esimerkiksi näkyvä vaatetus, heijastimet on sellaisia, mitkä katsotaan henkilön suojaimeksi. Ja tosiaan niin kuin tuosta määritelmästä puhuttiinkin, että siinä tulee sitä nimenomaan käyttää tai pitää, niin sitten esimerkiksi tämmöiset niin kuin palovarottimet, mitkä sinällänsä varoittaa vaarasta, mutta ne ei ole tarkoitettu päälle puettavaksi eikä kädessä pidettäväksi, niin ne menee henkilösuojainskoopin ulkopuolelle. Ja samoin on esimerkiksi jostain tällaisista säteilyltä suojaavista laitteista tullut kyselyitä, mikä on niin kuin seisoo vaikka jalan päällä ja laitetaan sitten sen säteilylähteen ja henkilön väliin, niin nekin, kun ne ei ole päälle puettavia eikä sitten kädessä pidettäviä, niin jää tästä henkilösuojainasetuksen skoopin ulkopuolelle. No, mikäs lainsäädäntö näitä henkilösuojaimia sitten koskee? Niin tosiaan nämä vaatimukset henkilösuojaimille on asetettu tuolla henkilösuojainasetuksessa, mikä on tosiaan ihan EU-tasosta lainsäädäntöä. Ja sieltä tulee vaatimuksena, että näiden henkilösuojainten on täytettävä ne henkilösuojainasetuksen liitteessä 2 annetut sovellettavat olennaiset terveys- ja turvallisuusvaatimukset. Ja sen lisäksi henkilösuojaimissa on oltava ne vaaditut dokumentit ja merkinnät kunnossa. Ja tosiaan noista olennaisista terveys- ja turvallisuusvaatimuksista vielä sen verran, että toki niin kuin tässä jo vähän aikaisemmissakin esityksissä tänään on tullutkin esiin, niin lähtökohtaisesti ne vaatimukset täyttyy, jos se henkilösuojain on suunniteltu, valmistettu ja varustettu sitä koskevien yhdenmukaistettujen standardien mukaisesti. Eli ne yhdenmukaistetut standardit on yksi hyvä keino osoittaa se olennaisten terveys- ja turvallisuusvaatimusten täyttyminen, mutta tokikaan ei ainoa. Ja on tilanteita, että esimerkiksi kaikille henkilösuojaimille
ei välttämättä ole laisinkaan tällaisia yhdenmukaistettuja standardeja, tai sitten voi olla niin, että siellä standardissa ei ole otettu huomioon kaikkia näitä henkilösuojan asetuksen liitteessä 2 olevia vaatimuksia, jolloin tosiaan sit valmistajan tulee miettiä, että miten ne loput liitteen 2 vaatimuksista täytetään. Ja tässä tosiaan, mikä tuolla onkin kalvolla poldattuna, tummennettuna, niin tärkeää on muistaa se, että ne suojaimet valmistetaan aina täyttämään ne suojainasetuksen vaatimukset, ja ne standardit kuvaa sen yhden tavan, miten ne vaatimukset voi täyttää, mutta että keinoja on muitakin. Ja näistä sitten henkilösuojainten luokittelusta mennään tässä välissä, niin sitten tosiaan vähän näihin luokkiin ja siitä henkilösuojaimen luokituksesta riippuen sitten riippuu vähän myös ne asiakirjavaatimukset, niin tästä päästään sitten sujuvasti myös sinne niin kuin asiakirjavaatimuksiin sitten tämän jälkeen. Mutta käydään nämä luokat nyt tässä kohtaa ensin läpite, niin siellä tosiaan on nämä luokat 1–3 ja noin luokka 1 suojaa vähäisiltä riskeiltä, eli siellä on esimerkiksi pinnalliset mekaaniset vauriot, jotain kosketusta heikkotehoisten puhdistusaineiden kanssa, sitten maksimissaan 50-asteiset kuumat pinnat. Esimerkkeinä, mitä siellä on riskejä, miltä nämä luokan 1 henkilönsuojaimet suojaa. Ja tuoteesimerkkeinä tähän kategoriaan, tähän luokkaan kuuluu esimerkiksi puutarhakäsineet, mitkä suojaa just esimerkiksi pieniltä naarmuilta. Ja sitten on aurinkolasit, jotka suojaa sit siellä auringolle altistumiselta. Ja tämän luokan 1 osalta niin tosiaan vaatimustenmukaisuuden arviointimenettelynä on tuo sisäinen tuotannonvalvonta, mikä on sitten siellä henkilösuoja-asetuksen liitteessä kuvattu tarkemmin. Ja siellä on tuo moduuli A, sillä löytyy sieltä liitteestä se menettely sitten, että mitä siinä tulee ottaa huomioon tuossa sisäisessä tuotannonvalvonnassa. Sitten hypätään tuon luokan 2 yli vielä toistaiseksi ja mennään tuonne luokkaan 3. Eli sinne luokkaan 3 kuuluu henkilönsuojaimet, jotka suojaa sit hyvin vakavilta riskeiltä. Eli siellä on kuolemaa tai muuta vakavaa terveyshaittaa, peruuttamatonta sellaista. Ja sellaisia nyt esimerkiksi, miltä nämä sit suojaa, niin on esimerkiksi aineet ja seokset, jotka ovat vaarallisia terveydelle. Siellä on korkeita lämpötiloja, yli 100 astetta. Ilman lämpötilan vaikutukset sitten on matalat lämpötilat, -50 astetta ja sen alle. Sitten on esimerkiksi korkealta putoamista, sähköiskua, hukkumista muun muassa. Ja esimerkkejä näistä tuotteista nyt on esimerkiksi nuo hengityksen suojaimet, putoamissuojaimet. Ja täällä sitten tuo vaatimustenmukaisuuden arviointimenettelynä, niin siellä on tämä EU-tyyppitarkastus, mistä tuossa kaasulaiteesityksessä olikin myös vähäsen kerrottu enemmän. Eli tuossakin se tarkempi kuvaus löytyy sieltä henkilösuojainasetuksen liitteistä ja se on tuo moduuli B. Ja näille luokan 3 henkilönsuojaimille, niin sen lisäksi, että siellä on tuo EU-tyyppitarkastus, niin siellä tulee olla sitten näitä joko satunnaisia tuotetarkastuksia tai tuotantoprosessin laadun varmistusta, missä on sitten ilmoitettu laitos mukana. Ja noista on tosiaan tuo moduuli C tai moduuli D löytyy myös sieltä henkilösuoja-asetuksen liitteestä sit tarkemmin, että mitä kaikkea ne pitää sisällänsä. Ja sitten tosiaan äsken meiltä jäi väliin toi luokka 2, niin sinne menee kaikki muut henkilönsuojaimet, kun luokkaan 1 tai 3 kuuluvat. Eli
siellä on myös hyvin laaja joukko erilaisia henkilönsuojaimia, muun muassa näkyvät vaatteet, tuossa on kuva heijastimesta, kypärät, muun muassa ne pyöräilykypärät. Sitten on hyvin iso osa noista urheilusuojaimista muun muassa menee tuonne luokkaan 2. Ja siellä vaatimustenmukaisuuden arviointimenettelynä on tosiaan tuo EU-tyyppitarkastus, mikä on ihan vastaava kuin tuonne luokan 3 henkilön suojaimille. Ja sen lisäksi, että sille tulee tehdä nuo EU-tyyppitarkastus, niin siellä on tuo sisäinen tuotannonvalvonta, mikä on sitten siellä moduulissa C kuvattu tarkemmin. Ja sitten tosiaan, kun on se henkilösuojaimen luokka selvillä, että mihin luokkaan se henkilösuojain kuuluu, niin siitä riippuen tosiaan sitten menee nämä vaatimustenmukaisuuden arviointimenettelyt, mutta sitten sillä on vaikutus jonkin verran siihen dokumentaatioon ja merkintöihin, mitä siellä henkilösuojaimessa tulee olla. Ja tuohon tosiaan kaikille suojaimille, niin siellä tulee olla tämä EU-vaatimustenmukaisuusvakuutus, englanniksi EU Declaration of Conformity. Ja tämä EU-vaatimustenmukaisuusvakuutus on oltava suomeksi ja ruotsiksi, kun puhutaan näistä kuluttajakäyttöön tarkoitetuista henkilönsuojaimista. Ja se on toimitettava tosiaan siellä tuotteen mukana. Tai jos sitä EU-vaatimustenmukaisuusvakuutusta ei toimita siellä tuotteen mukana, niin tietyt tiedot siitä on sisällytettävä sinne käyttöohjeeseen. Ja sitten siellä käyttöohjeissa on oltava linkki verkkosivuille, mistä se EU-vaatimustenmukaisuusvakuutus löytyy. Tuon EU-vaatimustenmukaisuusvakuutuksen lisäksi kaikissa suojaimissa tulee olla käyttöohjeet. Ne tulee olla suomeksi ja ruotsiksi. Ja siellä henkilösuojaimissa tulee olla CE-merkintä. Tässä on sen verran poikkeusta, että tosiaan tuon luokan 3 suojaimissa niin pitää olla sit siinä CE-merkinnän perässä tämä suojaimen laatua valvova ilmoitetun laitoksen tunnusnumero, mikä on se 4-numeroinen luku, minkä sitten joidenkin henkilösuojainten CE-merkinnän perässä näkee. CE-merkinnän lisäksi siellä suojaimessa tulee olla valmistajan ja sen suojaimen tunniste. No mitä nämä tarkemmin sitten tarkoittaa, niin valmistajan osalta siellä tulee olla yhteystiedot, jossain tapauksessa maahantuojan tiedot osoitteineen. Ja suojaimen tunniste on sitten esimerkiksi usein joku numerosarja tai muu tunniste, millä se vastaavan henkilösuojaimen erottaa sitten muista samannäköisistä henkilön suojaimista. Sitten suojaimilla tulee olla noin valmistajan laatimat tekniset asiakirjat. Noista löytyy tarkempaa tietoa tuolta henkilösuoja-asetuksen liitteestä 3. Ja nämä tekniset asiakirjat tulee olla kaikille suojaimille. Ja luokan 2 ja 3 suojainten osalta nämä on usein sellaisia, mitä valmistaja laatii sit tyyppitarkastusta varten. Ja tosiaan sen lisäksi noin sitten luokan 2 ja 3 suojaimille, niin niille tulee olla tosiaan tämä EU-tyyppitarkastustodistus, EU Type Examination Certificate. Ja tämä on tosiaan sellainen asiakirja, mikä sitten siinä kun teetetään se EU-tyyppitarkastus, niin se tulee teettää ilmoitetussa laitoksessa. Ja kun se ilmoitettu laitos on sitten tahollaan todennut, että se henkilösuojain täyttää ne henkilösuojain asetuksen olennaiset terveys- ja turvallisuusvaatimukset, niin sitten se ilmoitettu laitos voi myöntää sille henkilösuojaimelle tämän EU-tyyppitarkastustodistuksen. Ja tämä on tosiaan englanniksi tuo EU Type Examination Certificate. Ja näiden osalta tosiaan
on hyvin tärkeää sekä tämä EU-tyyppitarkastustodistus että tuo EU-vaatimusten mukaisuusvakuutus, että ne on nimeltään nimenomaan nämä tuossa mainitut, että jos toimitetaan jonkun muun nimisiä asiakirjoja, niin kyse ei ole näistä henkilösuojainasetuksen tarkoittamista asiakirjoista. Toki siellä voi muunkin nimisiä asiakirjoja olla, mutta nämä kaksi on sellaiset, mitä sitten henkilösuojaimille, jos puhutaan luokan 2 ja 3 henkilösuojaimista, niin sieltä tulee löytyä. Ja luokan 1 henkilösuojaimilla sitten on tuo EU-vaatimusten mukaisuusvakuutus. Sitten vähän näistä yleisimmistä puutteista henkilösuojaimissa. Tuossa nyt päästään aika sujuvasti, kun tuossa äsken oli noista asiakirjoista, niin valitettavasti mitä meillä tässä on Tukesissakin havaintoja, niin yleisimmät puutteet on näitä asiakirjapuutteita. Eli henkilösuojainten osalta just esimerkiksi sille tuotteelle ei ole toimitettu sitä EU-vaatimusten mukaisuusvakuutusta tai EU-tyyppitarkastustodistusta. Eli nämä kyseiset asiakirjat puuttuu. Ja näiden osalta tosiaan, niin kuin tuossa äsken mainihinkin, niin on hyvin tärkeää, että ne on nimenomaan nämä asiakirjat. Että jonkun muun nimiset asiakirjat, niin niitä siellä voi olla, mutta sieltä tulee löytyä tämä kaikille henkilösuojaimille EU-vaatimusten mukaisuusvakuutus ja sitten niille luokan 2 ja 3 henkilösuojaimille lisäksi tämä EU-tyyppitarkastustodistus. Ja sen lisäksi noista yleisimmistä puutteista tosiaan, että jos näitä ei niin kuin ole toimitettu laisinkaan, niin sitten melko usein on myös sellaista, että ne EU-vaatimusten mukaisuusvakuutus tai EU-tyyppitarkastustodistus, niin ne ei olekaan yhdistettävissä siihen tuotteeseen. Eli siellä on vaikka, sanotaan nyt tuote, olisiko vaikka pyöräilykypärä 5M, ja sitten katsotaan asiakirjoja, niin ne asiakirjat saattaa ollakin pyöräilykypärälle, mikä onkin vaikka 4M-malliltaan, jolloin ne ei sitten yhdisty siihen tuotteeseen, eikä ne silloin koske sitä kyseessä olevaa tuotetta. Ja sitten melko yleisenä on myös noin private label-tuotteiden osalta, niin se, että ylipäänsä sitä EU-vaatimusten mukaisuusvakuutusta ei ole allekirjoittanut tai se ei ole sen valmistajaksi katsottavan tahon laatima ja allekirjoittama. Eli siellä tosiaan sit, jos on tämmöinen niin kun vaikka tuo tuotetta, niin tosiaan on tärkeää huomioida, että se rooli vaihtuu sit valmistajaksi ja se tekee näitä tiettyjä velvoitteita, muun muassa se tämän EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksen osalta. Ja toisena myös tämä EU-tyyppitarkastustodistus, että näissä oman brändin tuotteissa, private label-tuotteissa, niin tulee olla sitten hankittuna tämä rinnakkainen EU-tyyppitarkastustodistus, mikä on sitten hankittu yhdessä sen alkuperäisen valmistajan kanssa. Sitten noiden teknisten ominaisuuksien osalta niin henkilösuojainten kirjo on melko laaja, että ei ole nyt sellaista niin kuin yhtä kaikkia henkilösuojaimia koskevaa teknistä puutetta, mikä olisi niin kuin, mutta toki siellä on sitten tuotetyyppikohtaisia puutteita, että esimerkiksi kypärissä on ollut puutteita iskunvaimennuksessa. No sitten jos katselee Rapexista, niin esimerkiksi nämä hengityksen suojaimet, niiden osalta on istuvuuden kanssa ollut ongelmia, että ne ei ole tarpeeksi tiiviitä kasvoille. Sen lisäksi myös tässä materiaalin suodatustehokkuudessa on ollut puutteita. Ja esimerkkinä sitten vaikka heijastinliivit, missä sitten on näkyvyydessä puutteita, että esimerkiksi siellä päivänäkyvä materiaali ei erotu tarpeeksi, että se luminanssi ei ole riittävä.
Nyt noiden asiakirjapuutteiden ja teknisten ominaisuuksien puutteiden lisäksi niin puutteita on sit merkinnöissä ja käyttöohjeissa. Et ne on sellaisia, mihin on kyllä varmasti helppo sitten kiinnittää huomiota, että ne ensinnäkin, että siellä on esimerkiksi ne käyttöohjeet, että ne on suomeksi ja ruotsiksi ja että siellä on muutenkin sitten tuotteessa vaadittavat merkinnät kohdillaan. Tuossa vielä tosiaan noiden puutteiden osalta tuli tuosta private labelista mainittua, niin tässä vielä muistutuksena tosiaan, että siitä omasta roolista tulee varmistua ennen tuotteiden markkinoille saattamista, jotta tietää sitten, että mikä se oma rooli on. Näistähän oli tässä tämä Tunnen tuotteeni -webinaarisarjassa on se luento, että sieltä kannattaa käydä kuuntelemassa se. Ja sitten sen lisäksi meidän Tukesin sivuilta löytyy tuossa tuo ensimmäinen linkki niin yleisesti näistä toimijoiden rooleista. Ja sitten jos haluaa nimenomaan henkilösuojainten osalta varmistua siitä omasta roolista, niin tuossa on tuo alempi bullet pointti, minkä takaa löytyy linkki, niin kannattaa sieltä käydä katselemassa sitten ja varmistumassa siitä, että tulee ne oman roolin mukaiset velvoitteet hoidetuksi. Ja vähän sitten vielä tästä viranomaisten työnjaosta, niin kuin tuossa alkuun sanoinkin, niin tosiaan mä täällä Tukesissa työskentelen noiden kuluttajakäyttöön tarkoitettujen henkilösuojainten parissa. Ja näiden osalta tosiaan tämä työnjako meillä menee sillain, että nuo ammattikäyttöön tarkoitetut henkilönsuojaimet, niin niitä valvoo työsuojeluviranomaiset, eli STM:n työsuojeluosasto ja aluehallintovirastojen työsuojeluviranomaiset. Ja vastaavasti kun niiden koneittenkin osa tulee tämä työnjako nimenomaan tuolta lainsäädännöstä. Eli sieltä sitten annetaan se, miksi sitä nyt sanoo, mutta viranomaistoimivalta sitten näihin tiettyihin tuotteisiin. Ja tosiaan näiden kuluttajakäyttöön tarkoitettujen henkilösuojainten osalta valvova viranomainen ollaan me Tukes, ja siellä on tuo laki kuluttajien käyttöön tarkoitetuista henkilösuojaimista, mistä meille tulee se toimivalta näiden osalta. Ja siellä tosiaan on sit myös näistä niin kuin esimerkiksi kuluttajakäyttöön tarkoitettujen henkilösuojainten kielivaatimuksista. Sen lisäksi, että siellä tästä toimivallasta säädetään. Ja tuohon nyt sitten sen verran vielä, että aika monen henkilösuojaimen osaltahan se on melko selkeää, että esimerkiksi urheilukäyttöön tarkoitetut henkilösuojaimet on melko selkeästi kuluttajakäyttöön tarkoitettuja. Ja sitten on taas hyvin paljon tällaisia niin kuin työympäristössä käytettäviä henkilösuojaimia, esimerkiksi kolhupäähineitä, mitkä on taas sit selkeästi ammattikäyttöön tarkoitettuja. Mutta toki näissäkin on sitten myös sellaisia henkilösuojaimia, mitä saattaa olla sekä ammattikäyttöön että kuluttajakäyttöön. Ja nyt tässä esimerkiksi nyt viime aikoina on ollut nämä hengityksen suojaimet hyvin paljon pinnalla. Ja näiden osalta on tosiaan sitten katsottu, että ammattikäyttöön, että lähtökohtaisesti ne hengityksen suojaimet on ammattikäyttöön tarkoitettuja, ellei niissä ole sit erikseen mainintaa, että ne on kuluttajille tarkoitettuja. Eli esimerkiksi siellä tuotteen pakkauksessa on maininta, että vain kuluttajakäyttöön. Toki tähän tietysti sit vähän vaikuttaa myös muun muassa se, että missä niitä myydään, kenelle niitä markkinoidaan, mutta toi on se, niin kun, millä niitä nyt vähän sitä jakoa sit katsotaan, että meneekö ne sitten tuonne työsuojeluviranomaisille vai meille tänne Tukesiin. Ja sitten vielä nämä pääpointit, mitä on hyvä tästä nyt muistaa, niin tosiaan ihan tärkeintä nyt tietysti on, että jos on tällaisia henkilönsuojaimia, niitä on markkinoille saattamassa, niin tulee sitten varmistua siitä, että ne täyttää nämä henkilösuojaimasetuksen vaatimukset sekä ne olennaiset terveys- ja turvallisuusvaatimukset, että myös kaikilta muilta osin. Ja tosiaan niiden asiakirjojen osalta ne vaatimukset riippuu sit
jossain määrin siitä, mihin luokkaan se tuote kuuluu, eli millaisilta vaaroilta se suojaa, niin sen osalta on sit hyvä heti alkuun varmistua, että mihin luokkaan kuuluvasta henkilön suojaimesta on kyse. Ja tosiaan asiakirjojen osalta tulee huolehtia, että ne on vaadittavat asiakirjat, ne löytyy ja on olemassa ja että ne koskee nimenomaan sitä kyseessä olevaa tuotetta. Ja tärkeää myös huomioida näiden muun muassa asiakirjojen osalta sit se, että jos niitä tuotteita tuo omalla tuotemerkillä, niin se rooli muuttuu sitten maahantuojasta jakelijasta valmistajaksi. Tässä oli näistä henkilösuojaimista nyt tämmöinen lyhyt pintakatsaus. Kiitoksia mun puolesta ja nyt tosiaan, jos on kysymyksiä, niin niille on sitten tässä kohtaa aikaa.